Minä voin hyrästä nämä aamit. Aki matki tuossa kanssaveljään kollegaansa. Tietenkin paljon kysymys, mutta ketä? Superbi siis pelaajaa. No siin kirja, ensimmäinen etunimen ensimmäinen kirja alkaa vokaalilla. Ja päättyy vokaaliin. Ei anneta enempää vinkkejä. Katsojat, voitte ostaa vokaaleja. Konsonantit annetaan sitä mukaan, kun vokaalit osuvat oikein. Vähän laajatettiin hyvää ottelussa. Ja tämä kaveri paljastaa jymyhyvän ottelun ensimmäisen jakson viimeisessä vuoroparissa. Ja Matti on siellä. Matille pitää kuitata. Eikö me tuonne esiin? Vasemmalle. Oi, vasemmalle! Eikö tuolta pääse ympäri? Vasemmalle! Toni on asunut tähän. Jussi elää vaikka muurimassa. Kymmen lihatukkoa nyt tälle kaudelle. Täällä on kyllä niinku hieno pesäpurusta mittasuhteet. Ja... Tässä istuttiin lemeni ja... Tässä nyt tota niin, harrastetaan jonkin näköistä mikitystä. Tarkoitus on toiseksi ekan vuoroon niin laittaa kaarelle mikki päälle ja nauri. Nauhoittamaan, että minkälaista höpötystä sieltä tulee sitten. Otas nappaa kuvat. Lähtökautta on sille hyvä, että eka jakso oli ihan tiukka ja tasainen ja jäi vielä hampaankolo ja päästä heti sisävuoroon. Niin uskon, että ihan silleen selkärangasta tulee ne huudot ja ei tarvita niinku tämän kanssa teeskentelemään ja näyttelemään. Mä katsotaan, ainakin olo on semmoinen, että voi lähteä ihan luontevasti. Tää yrittää tauon aikana unohtaa tämä, että mulla on tämmönen, niin ei mene teennäiseksi. Luotatko intuitioon? Luotan siihen ja tietysti kohde on sille hyvä, että tuossa nyt on nuorta lukkaripoikkaa, no niin voi vähän niinku mukavasti vähän haastaa. Että... Tuossa on toi lipan alla on toi on-off. Okei. Okay. Valo silloin päällä, kun se on. Joo. Niin tota jos... Haluatko, että se on päällä nyt kaiken aikaa? No samahan se on olla päällä. Niin... Joo. Silloin kantama muutama 10 metriä, teimme kuulla. Joo, eikä se tos, se, siinä on seinät välissä, niin tota, se vaatii, että se on avonainen kenttä. Joo, tuohon takaa tota, niin, tänne kiinni vaan. Ihan siis semmoisen... Mistä se on vähiten tiellä? Niin. Joo. Jos se et baseball syöksy, niin toi on väärä. Joo. Mennäänpä tuolla kopissa taiteilijan ja loppuun. Joo, ihan... Joo, no niin, mistä se on hyvästä? No niin. Orret, mennään tänne. Ja sitten vaihto tuossa eka sisäpuolen jälkeen. Joo. Okei. Okay. Ja pitää keskittyä. Asento. Alas sille pikku. Paraa! Voi. Taas, tällä kertaa selvisi. Kyllä ainakin yksi tulee väärillä tähän. Semmonen alkoi. Täällä! 60 senttiä se lautanen. Naurettavaa helppoa. Tämä on niin kuin hienosti lähti ja... Täällä! Hienot lähetkö! Hieno! Näettekö jättä, mitkä lähet otti lukkarilta? Täällä! Halo! Lähti! Meneekö rouva? Lähti! Ei ole! Kolme! Kiitokulmanne soitunut verskuumi Toni Kohonen. Jalkavamma ja noin nuoren lahjakkaan urheilija. Se meni hirveän nopeasti, että olisi ollut vaikka toisenkin vuoron mitta, kun se oli kuitenkin aika huomaamaton, mutta on niin hirveän nopea vuoro, toinen vuoro vielä ollut, niin olisi päässyt niin ehkä omalle tasolle. Mutta sanohan tuo kuvaaja, että ihan hyvä kama oli kulma ollut. Sotka Volyyn aloittaa VMP Jokeri 12, Jere Wikström. Jimi voitti, Jimi oli kyllä. Jimi oli Jimi oli mahtava tämän kauden tässä lyöntihommissa. Aivan maaginen. Minusta ei ollut niitä tänään oli paikkoja, niin ei ollut miesten ratkaisua tänään. Jimi Heikkinen, hyvä yleisö. Jimi Heikkinen. Mysteeri kuningas.
Tämä ei muuten loputtama heikutus tähän, tämä jatkuu vielä myöhään ilta. Mitkä asiat oli, niin ne ratkaisivat, että Jimi on nyt se kuningas, kentän herra ja hidalko? Se on, Jimillä on ihan tämä se pyster, vaikka kaikki sen tietää, että mihin se tulee, niin se on vaan niin mahdottoman hyvä sen lyö. Se on, Jimi ei se ajattele, se vaan lyö. Jimi on maaginen. Se on maaginen!